helpostihan tuossa joku pienempi retaileri voi ajatella, että no meidän verkosto on liian pieni lähteä tätä rakentaa. Ja voi se ollakin, jos aikoo rakentaa vaan sen itselleen, mutta kun jos näitä yhdistellään näitä verkostoja, Kyllä. niin silloin pienemmätkin pääsee mukaan mukavasti. Juuri näin. Ja sitten se, että kun meillä on tällainen toimijaverkosto, niin sen niin kun, se kivijalan retail-mediaverkoston päälle niin kuin monimedian mahdollisuus, mitä te pystytte tarjoamaan. Kyllä. Tuo siihen niin kuin, sen ulottuvuuden, joka rikastaa kyllä. Tehdään oikein 360 ajattelulla monikanavaisesti sille kuluttajalle, niin kuluttajahan siitä hyötyy ja näkee mainontaa monikanavaisesti. Ja Kyllä. ehkä sitten niin kuin mainitsit tuossa aikaisemmin, että viimeinen päätös sitten ostoista tehdään kuitenkin sitten 80% siellä kivijalassa, Kyllä. niin Kyllä. sitten siellä se viimeinen kohtaaminen Kyllä. mainonnalle, niin paras tulos. 5,5 vuotta keskusteltu kaiken maailman retailerin kanssa ympäri maailmaa. Ja ensimmäinen kompastuskivi on se, että onko tämä niinku oikein bisnes. Niin. Että mikä tämä on tämä retail-media, niin se on ehkä jo ohitettu sillä tavalla, No että nyt on. nykyään jo keskustellessa lähes kenen tahansa kanssa, niin asiakkaat uskoo, että tällainen on ihan validia liiketoimintaa. Kyllä. Ja sitten seuraava on ehkä sitten just se, että tullaan näihin niin kuin omiin kyvykkyyksiin ja siihen, että olenko minä pitääkö olla ensimmäistä joukossa kokeilemassa ja tekemässä ne virheet, niin nyt alkaa olla jo esimerkkejä myöskin siitä, että, Kyllä. että miten asiat voi tehdä ja millä tavalla ne tehdään niin, että ne on. Tuo on muuten tosi hyvä näkökulma, että jos ajattelee sitä, että sä teet päätöksen, että lähdekö mä kokeilemaan ja resurssoinko, versus että lähdenpä kokeilemaan ja tässä mulla on kumppanit, joiden kanssa mä voin turvallisesti kokeilla. Eli silloin se on niin kuin myös kustannuksellisesti aika hallittava ja sä pystyt sen niin kuin tuottovivutuksen näyttää aika nopeasti. Se on näin ja mä toivon, että tällainen verkosto olisi myös sellainen, missä ne verkoston jäsenet pystyy oppimaan toisiltaan tosi paljon. Se on se laadullinen puoli on muuten tosi tärkeä tässä näin. Kyllä. Kyllä. Ja jopa ristiinmarkkinoimaan ehkä toistensa verkostoihin asioita, kun on osallisena isommassa kokonaisuudessa. Mikä se on niin kuin se pahin kompastuskivi todennäköisesti, jos ajatellaan vaikka keskisuurta retaileria, että jos se haluaisi lähteä, että onko se raha, resurssit, mistä se on, mikä se voi olla se niin kuin vaikein taklattava juttu? Mä itse ajattelen niin, että kun tässä ollaan just juteltu, niin tässä on aika monta kanttia. Sun pitää hallita aika monta asiaa yhtä aikaa ja ymmärtää, miten ne asiat toisiinsa tavallaan liittyy. Ja siinähän me tullaan just auttamaan tällä porukalla lisäämään sitä ymmärrystä, miten se retaileri voisi hyödyntää sitä omaa footfoliansa siellä. Kyllä näkisin, varmaan ne resurssit. Kyllä. Tähän tarvitaan niin kuitenkin hyvin eri alan osaamista, ja joka tarkoittaa sitä, että pitäisi olla itsellä isot resurssit, niin siitä me tullaan apuun, että meiltä ne resurssit löytyy ja se osaaminen hyvin erityyppisistä asioista. Kyllä. Monestihan nämä mietitään, että nämä on teknologiaprojekteja, että voiko se teknologiasta olla kompastuskivi kanssa? Onko siinä mitään vaihtoehtoa, että pitääkö sun investoida sitten rautaa heti monta miljoonaa, vai miten se kannattaa sitten tämmöisessä mallissa, mitä me tarjotaan? Joo, ei tarvii. Onhan siihen olemassa erilaisia kuukausittaisia leasing-vaihtoehtoja. Mobile pay käy. Ehkä sekin jopa. En tiedä paljonko siltä menee rahan läpi, mutta joka tapauksessa se voi aloittaa kevyesti sillä tavalla, että ei tarvitse välttämättä investoida ollenkaan, vaan siis voi lähteä kuukausittaisella leasingillä hankkimaan sitä teknologiaa sinne ja samanaikaisesti ruveta tulouttamaan sitä mainostuloa sisäänpäin. Niinpä. Ja se mainostulohan on tyypillisesti moninkertainen verrattuna siihen investointirahaan, mikä sille pitää laittaa.